Hei, musut ja mulkut. Eurex Simulator 2. Aloitetaan ihan uusi profiili. Aloitetaan ihan tyhjästä ja pikkuhiljaa sitten valtataan maailma. Pistetään tää nimeksi vaikka nyt sitten. Laitetaan sukupuoleksi nainen, koska naiset ovat kivoja. Kuvaksi täältä sitten joku pirteän näkyinen Friidu. Vaikka tuo ruutupaita tuosta. Suosikki rekka. Ihan hirveästi on väliä, mutta pistetään toi vanhempi Volvo. Yrityksen logo. No edelleen nämä samat. Toi näyttää hienolta. Vaikka nyt tuli lisää. Tää on sitten vaikka Friidu. Kiitu. En tiedä, että se on väärin, mutta kun se rimmaa, niin mennään sillä. Ja modeja. Tosta saadaan eurooppalaiset tai skandinaaviset, myöskin Suomi. Hälytysajoneuvot, poliisi, auto, ambulanssi. Povi on mahdollinen isommalle, koska mä en tykkää ajaa sieltä normaalilla. Nää chassikätsit mulla varmaan on vanhentunut tässä vaiheessa, mutta en ole nyt niitä hakenut uudempia, joten napsitaan nämä vanhat tänne sitten. Nää on kohtalaisen uudet kyllä. Ja sit klikataan täältä ProMortsi. Tämä pitäisi nyt semmonen versio, joka toimii tuon DLCn kanssa. Noin. Ja luodaan profiili. Nyt korvat pienemmälle, koska tulee hirveän kovalla musiikki. Hatuskaupunki saadaan täältä ottaa Norjasta tuolta. Bergen. Tämä on vähän keskemmältä Oslo. Kuten nähdään, ProMortsi tuo tänne Suomen. Tää on myös Viroa. Ja aion lisätä myös modit, mitä tulee Venäjää. Sekä myöskin, hieman yllättäen, ops, tänne alas tulee Brasilia. Mutta lähdetään tuolla liikkeelle. Ei käydä tutoriaaleja läpi. Oslo näyttää tällaiselta. Tässä kohtaa mä katkaisen tämän ja käyn säätämässä ton läppäin profiilit, että mun täytyy konfiguroida kaikki uudestaan, niin mä käyn kopioimassa vanhasta profiilista ne asetukset. Sitten määritään tuossa trackeri kohdillensa. Noin. Alrighty. Lähdetään viemään tämä ensimmäinen. Tämähän on hyvin lyhyt kuorma, 9 kilometriä, mutta kaikki tiedä mitä tässä tapahtuu, niin käydään heittämässä tämmönen kone käyntiin. Valot päälle. Ykkönen silmään ja sitten lähdetään vaan painelemaan. Tässä samalla testaan FPS:ää. 25 FPS on nyt, joka ei ole kovin mairittelemaa. Se johtuu kyllä ihan tosta tallennussoftasta, koska ilman sitä niin FPS on kyllä paljon paremmat. Mutta mä kokeilen eri asetuksia tuolla FPS, tallennussoftassa, niin eri asetuksia tuossa tallennussoftassa, niin katsotaan, että josko sais vähän parempia tuloksia. Tää nyt kaikki liiku ketään tällä tiellä. Koska jos mä striimaan, no siellä tietenkin bitrate on pienempi, mutta striimaaminen ei tuo tää mun
pelin käytännössä minkäännäköistä lagia. Mutta että pelien tallentaminen, niin se kyllä tuo. Käyttöjärjestelmä pyörii yhdellä SSD-levyllä, peli pyörii toisella SSD-levyllä ja nyt nämä tallennukset menee vielä kolmannelle SSD-levylle, että se ei pitäisi olla ainakaan levyn nopeudesta kiinni. 25 fps, ja se on periaatteessa meikäläisen riittävä, kun mä oon vähän hidas monessakin mielessä, niin periaatteessa riittäisi kyllä mulle, mutta kyllä se pitäisi ainakin se 30 saada silleen vakituisesti. Eli tohon pitäisi peruutella. Se varmaan voi vetää tuo toistakin puolelta, mutta eiköhän mä tästä ruuvailla. Tohon noin ihan peruuttamalla. Me voin tässä vaihekepistä. Täällä ei pakkia löydy, niin me voin painaa tuolta napista pakin päälle ja peruttelemaan sitten. Peruttelee ton napin kautta, mutta ei siinä saa haittaa, kun sen kerran pistää paikallensa, niin perkele, tää meni ihan ketuillessa tää peruutus. Jos kerran pistää paikalleen, niin se on silloin ihan pysyy pohjassa. Ei taida mennä vieläkään. Taisi ottaa seinä jo kiinni. Joo, seinä vähän jeesaa tässä, kun se taivuttaa sen tonne. Mut kiva, että tässä on vähän haasteellisempi tää. Tai en tiedä, onko se paljon haasteellisempi, mutta vähän erilainen tää. Ops, nyt meni trackeri keturalleen. Vähän haasteellisempi tää. Ei. Sanat huku taas. Ei, helvetti, kyllä se meni ihan päin persettä nyt. Tavataan ihan kunnolla. Tosta kohtaa. Ops. What? Mitä fuck? Mitähän siinä tapahtuu? Perhän trackeri, kun se nyt tikku meni sekaisin, niin vaihtaako se tuota auringosta? No joo. Ei tää mennyt vieläkään. Mä sähläsin ton alun niin lahjakkaasti. Tuohon viereenhän se menee. Ei vittu. Ees. Vähän meni säätämiseksi. Tää on nyt kolmas kerran, kun yritän peruuttaa, mutta Naspa se nyt. Ei kannata paljon osallistua Skandinaavian rekkaperutuskisoihin. Vielä se meni tohon viereiseen ruutuun. Saattaa saatana kiinni tohon seinään, tohon aitaan tuolla takana. Niin ei kannata ottaa kyllä osaa Jan Trucker kilpailuun näillä taidoilla. Mähän kääntää liian myöhään siitä tossa. Taas mennä taas vähän liian myöhään. Kyllä se nyt siihen onnistuu, jos ei se linkkaa liikaa. No eikä muka riitä. No johan se nyt on haasteellinen. Mihin tää muka ottaa nyt kiinni? Aha, se on tolppa tuolla välissä. No ilman kos. Mä ihmettin, että mihin se ottaa sen kiinni. Vielä yksi yritys. No, pakki lähdetään pois päältä. Ei taida mennä kyllä vieläkään. Näitä pakkia ei pysy ollenkaan päällä.
Noin. Kyllä se aika monta yritystä otti ennen kuin se onnistui. Pistään tosta perävaunu irti ja ensimmäinen kuljetus on viety. Peruuttamiseen oli kyllä aika... Voi helvetti sentään. Siihen meni paljon aikaa. Ja siinä meidän ensimmäinen talli, joka ei ole kovin kummonen laitos. Yes. Ensi kerralla laitetaan sitten joku oikea kuorma. Ja sitä lähtee sitä nyt ainut kaupunki Oslosta lähtee pörröttelemään. Jätetään täältä varmaan sitten seuraavaksi pisin reitti, minkä se antaa. Tämä on omalaatuisen näköinen viritys. Eikö se lähtee tuolta noin? Okei. Okay. Tämä lyhyin on sitten... Lyhyin on niinku saman mittaan, mitä se ihmettää? Ah, mitä ei melkoisen hassu reitti onkin. Ensi kerralla ajetaan sitten joku muu reitti ja katsotaan tätä pikkusen tätä profiilia eteenpäin. Mä en nyt kaikista ajoista tee videoa, koska se nyt olisi vaan hölmöä, mutta mutta tutustutaan tähän DLC:hen ja noihin. Ja sitten tähän Suomeen uusi vilkaisu Viroon ja sitten kunhan saan sen Brasilian tonne alas, jotenkin toi Venäjä tuosta välistä, niin ajellaan sielläpä. Meipä siinä. Ensi kerralla palataan asiaan. Heipä hei.